Katja, onko sulla ystäviä? Muutama. Hyvä. Koska niitä tuskin tulee lisää, kun sä kirjoitat niin kuin kirjoitat. Sä kirjoitat hyvin ja se ei selkeästikään jätä ketään kylmäksi. Miten tää juttu syntyy? Hei anteeksi, mä oon Katja Salonen Aamusanomista. Voinko mä kysyä pari kysymystä? Sitä vois selvittää, että mitä siellä oikeasti tapahtuu. Hei, kuka on Pekka Välimaa? Se on Tampereen pormestari. Tolonen lupas rahaa ja sitten ei antanutkaan sitä. Mä katsoin kaupungin viime vuoden tilinpäätöstä ja siinä on kirjattu 6 miljoonaa euroa stadionin uudistamiseen. Mä tai siis olla edes tekemässä. Sä väitit tolosta valehtelijaksi. Sä tajutis kuka se on? Jeesus. Melkein. Ainakin tässä kaupungissa. Ja siellä on Tolonen, joka tuikkaa komeasti! Tajusitko sä yhtään, että millaisen ampiaispesähän sä sohasit? Sillä välin, kun sä leikit salapoliisia, niin kaikki muut täällä tekee oikeita uutisia. Katja Salonen. Samuli Tolonen tässä, hei. Tässä on kyse paljon isommista asioista kuin yhdestä stadionin remontista. Hei! Samuli Tolonen on kuollut. Tolosen kuolemaa tutkitaan murhana. Saanko esitellä Verso Coin? Tolonen aikoi paljastaa, että ne on huijannut kaupungin rahoja tähän kryptovaluuttaan. Kaikki, jotka ei tiedä mitään jalkapallossa, mutta joilla on valtaa ja pätäkkää, ne kuuluu siihen. Liikemiehi, pormestari, mä ja Juha. Lue, mitä Katja Salonen kirjoittaa. Joo, mä luen. Ja palaan asiaan. Perkele! Nyt vanhat kaverit. Velka, murha. Mutta mikä tarina? Onko sä valmis viemään tämän loppuun asti? Tästä lähtien tässä on kysymys Katja Salosen. Älä koske muun päästä irti! Narsistinen, epäluotettava toimittaja, joka kiusaa luotettavia yrittäjiä. Älä usko tätä! Miksi sä jatkat vielä? Nyt ei mun työtä. Etkö sä osaa lopettaa?